No niin. Kato, nyt jopa toimi. Taas heijastaa. Vähän se joo. Käymme ensin. Joo, pelataan sitä ensin. Se on vähän panna. Joo, ihan pienemmällä riitti. Joo, nyt käynnistyhän se. Pistetään ensin. Mä katsotaan, oli ihan iso paino. Kanto. No. Näinkö? Laita vähän vielä. No niin. Ja Wildia tulee edes. Kato. Nollaa anta. Tuli street cat, ei tullut. Tähtiä. Ei se osunut sullakaan. Ai. No niin, tähtiä. Jees, tuplataan. Ei. Miksei nyt voi antaa? Okei, imuri päälle. No niin on. Ihan siis ei mitään. Ei. Minkä verran se mietää siihen? Vielä yksi paine. Ei. Anna nyt edes tähden. Okei, se ei ollut nyt anta päällä. Ihan tämmöinen. No niin on tämäkin. Tää aina imee. Taas me vaan stoppelataan. Noni. Mikäs pistää panoa? 40 senttiä ainakin. Noin vaikeita antaa. Suoraan, ei veriä. Ja nyt on kokeile suoraan. Ai vähä. Taas oli niinku oikee, siis aivopiero, eihän sen suoraan, kun se oli kukkuja vitoin. Niin joo. Kun nää on siinä kädessä. No minä olen väsynyt, älä kuuntele mun ohjeita. No tästä nyt on ihan, siis molempi huonompi. Ei siinä oo mitään. Tää on tää, kun tää antaa näin tyhjiä. Vitoinen. No niin. Ota voitot talteen, niin saa vähän pidemmät pelit. Tää on hyvä pelata tälleen, kun on täys aivopieru meiningillä. Joo. En mä keksi ei mitään. Tässä ei tässä ole ihan sama kuin ei tässä ole niin mitään. Huonoja vaihtoehtoja vaan. Tossa on niin just. Justiinsa. Ei oo väliä. Niin, ja sit kun siellä olisi niinku jotain järkevää ruutulla, jotain, niin sit nää on molemmat ihan... Joo, ei saa anna mitään. Niinku, että viimeisellä 2 eurolla kyllä pelataan Emmaa. Tuplaa. Valitse sä vaan. Sekin oli se aina. Niin just. Jos sieltä tuli se 100 voitto, niin nyt se sitten imee sitä meille takaisin. Se tietää, kuka täällä on. Niinpä. Lasin takana. Ota 7. Emma. Kitityy. Lähdetkö meitä vähän? Pistäkö 40 senttiä? Joo, laitan 40 senttiä. Jos
vaikka pelaamalla voittaisin. Mm, heti. Tuplaa. Keskeltä. Tämä. Joo. Jes. Voitot talteen. Annan jotain. Yes. Antaapa se pieniä voittoja. Oisitko? Jälkiviisaus on elämän viisaus. Ei. Anna nyt niitä pelejä sieltä. Valitse samaa. Hyvä. Mä olisin ottanut ton. Se oli nolla. Hyvä, oitte mä valitsen. Ja niin, sitten viedään viimeistä. Anna bonus. Ei. Näin sitä sitten kymppi meni. Niin kato, kun kivan pinkkinä palaa toi tossa. Aina minua.